Metsäyhtiö UPM:n tehtaat seisovat kuudetta viikkoa työsopimusriidan vuoksi. Mistä tässä tuhansia suomalaisia koskettavassa riidassa on kysymys ja ovatko työmarkkinat sen jäljiltä enää entisensä? Pian haastattelussa UPM:n toimitusjohtaja Jussi Pesonen. Korkealla kunnahalla hongat huminoi. Kirves paukkaa, puuta haukkaa, pokassa soi. Keinot ja välineet ovat talvisavotossa vuosikymmenten aikana muuttuneet, mutta yhä edelleen vihreä kulta on keskeisessä osassa suomalaisessa yhteiskunnassa. Metsäteollisuuden osuus Suomen tavaraviennin arvosta on vajaa viidennes, ja vaikka tukijätkiä muistellaan lähinnä enää kupleteissa, ala työllistää Suomessa suoraan yhä yli 40 000 henkilöä. 2000-luvulla metsäteollisuudessa ovat puhaltaneet muutoksen tuulet. Paino- ja kirjoituspaperin kysynnän laskiessa myös tuotantomäärät ovat laskeneet 40 vuoden takaiselle tasolle. Lista Suomessa parinkymmenen vuoden aikana suljetuista paperikoneista on sekin pitkä. Sama trendi näkyy toki muuallakin. Pelkästään viime vuonna Euroopasta suljettiin noin 20 paperikonetta, tuotantokapasiteettia 2,7 miljoonan tonnin edestä. Metsäyhtiöt ovat hakeneet paperin tilalle korvaavia tuotteita pakkausmateriaaleista ja kokonaan uusista innovaatioista. Kolmesta metsäjätistä vain UPM:llä enää merkittävä osuus liikevaihdosta, edelleen noin kolmannes koostuu painopaperista. Silti kaikilla metsäyhtiöillä perinteiset tuotteet sellun, kartongin, sahatavaran kuin osin paperinkin saralla tuottavat niille edelleen lähitulevaisuudessakin keskeisen osan liikevaihdosta. Tulevaisuus kuitenkin vain näyttää, muodostavatko biokomposiitit, puutekstiilit tai vaikkapa puupohjaiset akkumateriaalit pidemmällä aikavälillä uudenlaisen vihreän kullan. Oi voi, jos sukan saa sulta, ai ai, se kumme miehe loi. Suomalaisten metsäteollisuusyritysten edunvalvontajärjestö Metsäteollisuus ry erosi vuonna 2016 Elinkeinoelämän keskusliitosta EK:sta. Se halusi jäsenilleen tehokkaampaa, laadukkaampaa ja kohdennetumpaa edunvalvontaa. Jatkoa seurasi reilu vuosi sitten, kun se ilmoitti luopuvansa keskitettyjen työehtosopimusten tekemisestä. Vastuu palkoista ja työehdoista sopimisesta haluttiin paikallisemmaksi eri tilanteissa oleviin yrityksiin eri puolille Suomea. Metsäteollisuus on kymmenkunta vuotta puhunut siitä, että tämän alan erittäin jäykkiä työehtoja tulee uudistaa ja yritystasoista tehtaan tasolla tehtävää sopimista lisätä. Nämä asiat ei ole edennyt. Miksi nyt, niin on se, että tämä on iso muutos ja tähän valmistautuminenkin vaatii aikansa. Stora Enso ja Metsä Group saivat neuvoteltua viime vuonna työntekijöitä edustavan Paperiliiton kanssa uudet yrityskohtaiset työehtosopimukset. Sen sijaan UPM ja Paperiliitto eivät ole päässeet kymmenistä tapaamisista huolimatta juuri alkua pidemmälle. Kiista on ollut siitäkin, miten neuvotellaan, jos neuvotellaan. Suurin erimielisyys osapuolilla on ollut siitä, että UPM haluaisi jokaiselle liiketoiminta-alalleen omat sopimuksensa, kun Paperiliitossa haluttaisiin yksi yrityskohtainen sopimus. Koska syksyn aikana tuloksiin ei päästy, alkoi UPM:n tehtailla vuoden vaihteessa lakko kaikkia paperiteollisuuden työehtosopimuksen alaista työtä kohtaan. Sen on julkisuudessa arveltu maksavan yhtiölle jopa noin 3 miljoonaa euroa jokaista uutta lakkopäivää kohden. Toistaiseksi lakon on kerrottu kestävän maaliskuun puolivälin saakka, mikäli sopimusta ei ennen sitä saada aikaan. UPM:ssä haluttaisiin eroon nykymuotoisesta työehtosopimuksesta, eli niin sanotusta Paperiliiton vihreästä kirjasta. Paperille hyvin tärkeä, lähes 200-sivuinen sopimus on rakentunut vuosikymmenten saatossa ja määrittelee hyvin yksityiskohtaisesti, miten töitä tehdään. Paperiliitossa puolestaan pelätään oman vaikutusvallan sekä työntekijöiden ehtojen heikkenevän, jos sopimukset tehdään kullekin liiketoiminta-alalle erikseen. No mihin tämä johtaa? Että 6 viikkoa tehtaa, tai ainakin 6 viikkoa tehtaa, seisoo varmaan pidempäänkin. Minkälaisia vaikutuksia tällä on? No vaikutukset oikeastaan mä katsosin kaikkein eniten, josta mä oon eniten huolissaan, on se, että meidän toimitusvarmuus kärsii. Eli meidän asiakkaat on jo ruvennut reagoimaan, että toimitusvarmuus on nyt jo toista kertaa 2 vuoden sisällä vaarantunut. Ja sit se on oikeastaan mun mielestä sellainen pitkävaikutteinen asia. Se, mitä tapahtuu tänään tässä ja nyt, niin ei ole oikeastaan niin tärkeää kuin se, että tämä asiakkuuksien säilyttäminen, koska se johtaa sitten siihen, että me joudutaan sopeutumaan siihen tilanteeseen, jos me menetetään pysyvästi asiakkuuksia. Onko tämä 2-3 miljoonaa euroa päivässä, niin onko se tarkkaan arvo? Se ei ole ollenkaan oleellista, vaan mä sanon, että oleellista on tämä toimitusvarmuus,
ja katsoa niin kuin pitkällä tähtäimellä tätä asiaa. Se on paljon tärkeämpää kuin miettiä, että mitä se tänään päivässä tai kuukaudessa tai viikossa niin maksaa. No, mutta oletetaan, että se on minulle tärkeää, niin onko se 2-3 miljoonaa, niin onko se hyvä arvio? Siihen en ota kantaa, koska se ei ole omasta näkökulmastani tärkeä. Mun mielestä tärkeintä tässä on löytää positiivinen tie ulos pitkällä tähtäimellä. Se on varmasti näin. UPM on aiemmin luvannut, että jos päästään tuottavuutta parantavaan sopimukseen, niin 3 vuoteen ei suljeta yhtään paperikonetta. Onko tämä kääntäen niin, että jos ei päästä tämmöiseen, niin sitten suljetaan? No, tämä mandaattikysymys on, me puhutaan mandaatista ja käyntitakuusta. Tämä on mielenkiintoinen. Mä oon tämän mandaatin antanut näille neuvottelijoille, jotka meidän paperiliiketoiminnassa, nyt puhutaan siis graafisten papereiden toiminnasta, ei oikeastaan muualla sitä ei tarvita. Tämä mandaatti on olemassa. Haluan se alleviivata, se mandaatti on olemassa, että jos me löydetään kilpailukykyä, toimitusvarmuutta ja semmoinen sopimus yhdessä tehtyä, liiketoimintakohtainen sopimus tehtyä, niin se mandaatti on voimassa, eli me voidaan neuvotella siihen myös käyntitakuun. Eli se sitten kirjataan sinne sopimukseen, kyllä, jos tähän päästään. No, UPM on luvannut työntekijöille, että uudessa sopimusmallissa vuosiansiot pysyisivät vähintään nykyisellä tasolla, mutta työtunnit kasvaisivat, eli käytännössä kysymys olisi palkkojen leikkaamisesta. Niin eikö tämä olisi rehellistä sanoa ääneen? No, ensinnäkin me ollaan sanottu, niin kuin sanoit juuri, niin taataan vuosiansiotaso. Me halutaan eri tavalla tehdä töitä ja myös ehkä vähän enemmänkin tehdä töitä. Se on ihan rehellistä sanoa, että me halutaan taata hyvä vuosiansiotaso, mikä meidän työntekijöillä on. Ja se työaika, mitä tällä hetkellä tehdään, on noin 34,5 tuntia viikossa. Että kyllä me halutaan siihen vähän lisää, me halutaan joustavuutta. Niin kuin totesin esimerkiksi tuossa selluliiketoiminnassa, meillä on nämä suurseisokit, seisokkeihin valmistautuminen, kouluttaminen, turvallistaminen, niin siihen me haluttaisiin lisää tunteja. Mutta sanotaan se nyt suomeksi, eli palkkoja pitäisi leikata. No, ei palkkoja leikata, vaan nimenomaan vuosiansiot säilyy hyvänä. Niin, mutta jos työtuntia lisätään, niin silloin käytännössä palkat leikkautuvat. No, jos sen ihan niin haluat laskea ja ajatella, niin ehkä se sitten on niin. No, AY-liikkeen piiristä tämä meneillään oleva kiista on pyritty kehystämään niin, että tässä on tosiasiassa kyse sinun ja UPM:n hallituksen puheenjohtajan Björn Wahlroosin halusta murtaa nykyiset rakenteet ja laittaa AY-liike polvilleen. Esimerkiksi toimihenkilökeskusjärjestö STTK-puheenjohtaja Antti Palola kirjoitti viime viikolla näin. Näyttää siltä, että yhtiön 2 työuransa loppusuoraa taivaltavaa satraappia on päättänyt käydä viimeisen ideologisen taistonsa AY-liikkeen nujertamiseksi, eikä Palola ole ainoa, joka tätä viestiä tuuttaa. Niin mitä vastaat tähän? No, ehkä se on niin, että jos ei sisällöstä oikeastaan tunne, niin sitten kai on hyvä käydä henkilöön kiinni, ja näin se joskus on. Minusta tässä on niin kuin positiivista se, että mä katson itse aika lailla tarkasti sitä, mitä me halutaan yhtiössä toimitusjohtajana, ja olkoon siitä hyvä esimerkki se, mitä me ollaan saatu aikaan siellä meidän puutuoteteollisuudessa, eli meidän saha- ja vaneriliiketoiminnoissa, jossa me yksi sopimus halkaistiin 2 liiketoimintakohtaiseksi sopimukseksi. Tämä on se, mitä me tavoitellaan, että meillä on semmoiset sopimukset, jotka parantaa työntekijöiden ansiotasoa vuodessa ja parantaa yhtiön kilpailukykyä. Kyllä me katsotaan tulevaisuuteen ja tulevaisuuden menestykseen, työllistämiseen, kasvuun, investointeihin, kehittämiseen niin, että suomalainen teollisuus pärjää maailmanmarkkinoilla. Mutta kun tälle rehellisyyden linjalle tuossa äskenkin lähdettiin, niin jatketaan sitä. Mutta varmaan voi sanoa, että haluat ja haluatte uudistaa tätä järjestelmää. Siihen kuuluu se, että myöskin tätä sopimussysteemiä muutetaan. Kyllä, se on modernia ajattelua ja meillä on halu uudistua. Kyllä se pitää. Sehän väistämättä johtaa siihen, niin kuin tuossa insertissä todettiin, että AY-liikkeen valta vähenee. Ei tässä oikeastaan vallasta kyse, tässä on menestyksestä kysy. Millä tavalla meidän työntekijät, meidän yhtiö pärjää niin kuin tulevassa kilpailussa. Siitä on kyse, ei oikeastaan ollenkaan, onko AY-liikkeen valta tai kenellä on valta. Nyt kun metsäteollisuudessa ollaan päädytty siihen, että yhtiöt järjestää työn ja neuvottelee myös sitä työn järjestämisestä, niin minusta on äärimmäisen tärkeää, että me kannetaan se vastuu siitä. Ja samallahan sitten meidän työntekijöillä ja yhtiöllä on vastuu ja valta siitä sopimisesta. Ja sillä tavalla mä koen sen ainakin niin kuin menestyksen pohjaksi. Ja kyllä, varmaan se muuttaa nyt rakenteita, se muuttaa työehtosopimuksia. No. Että kyllä se totta on. Onko tämä sinulle millään tavalla ideologinen? Ei todellakaan. Ei millään tavalla? Ei todellakaan. Ei tämä voi olla toimitusjohtajalle ideologinen. Minun ideologia korkeinta on se,
että me löydetään menestyksen avaimia tulevaisuuteen. No, viime vuonna UPM teki lähes ennätystuloksen, melkein 1,5 miljardia euroa liikevoittoa. Ei tämä Suomi vissiin ihan huono liiketoimintaympäristö kuitenkaan ole. No Suomi on yksi meidän liiketoimintaympäristö. Me tehdään niin kuin tulosta ympäri maailman ja totta kai me tehdään myös Suomessa tulosta. Mutta ei ole Suomi aivan huono liiketoimintaympäristö. Ei meillä ollut mikään oikeastaan huono. Meidän kaikki liiketoiminnat oli niin kuin hyvässä kunnossa lukuun ottamaan meidän paperi. Meidän paperi teki viime vuonna 80 miljoonan liikevoittotappion. Eli kyllä meillä on erittäin isoja haasteita ja Suomessa on tietysti merkittävä osuus meidän graafisen paperin tuotannosta. Niin, kaikki muut liiketoiminta-alueet plussalla, mutta paperi kyntää, niin miksi te pidätte paperiliiketoimintaa yllä? No kyllä meillä on usko paperiliiketoimintaa kuitenkin, mutta se tarkoittaa sitä, että paperiliiketoiminnassa pitää kustannusmielessä kääntää kaikki kivet. Ja siihen kuuluu muun muassa nämä työmarkkinat, josta me aloitimmekin, mutta siihen kuuluu logistiikka, siihen kuuluu raaka-aineen hinta, siihen kuuluu energia, siihen kuuluu tuotantotekniikka, siihen kuuluu, miten me onnistutaan markkinoilla. Kyllä mulla on vahva usko paperi on niin kuin, että me voidaan siitä tehdä hyvää kassavirtaa. Niin, eli uskot, että Suomessa voidaan kannattavasti tehdä paperia jatkossa? No todennäköisesti me ei toimittaisi täällä, jos meillä ei ole uskoa siihen. Hmm.